Wheeled Cup huipentuu upeaan finaaliin viileänä päivänä. 2 vahvinta paria selviytyivät tähän viimeiseen 6 reen mittelöön. Ossi ja Ali, Oliver ja Jone. Pelataan scratchina eli ilman tasoituksia, reikäpeliä. Nelinpelinä, vuorotellen lyöden, vuoroväyrät avaten. Voittava joukkue lähtee Bethpage Blackiin New Yorkiin seuraamaan syyskuussa Ryder Cupia. Panokset ovat huipussaan. Meillä on sellaisia mestareita areenalla, että mitä vaan voi tapahtua. Nähdäänkö kenties tänään jopa yksi pöödi? Se me näemme tässä jaksossa. Tuuleeko täällä vai täriseekö NHL-mies? Pelataan perinteistä golfin nelipeliä. Meillä on 8 loistavaa golfaria, 4 2 hengen joukkuetta. Meillä on sellaisia mestareita areenalla, että mitä vaan voi tapahtua. Paras joukkue lähtee New Yorkiin seuraamaan Ryder Cupia 2025. Noniin, peli onnea vaan. Hei, onnea. Erittäin mukava. Pidetään peli rehtinä. Aina. Pidetään. Aina. Ja Oliver, mä lupaan, että jos me ei lähdetä New Yorkiin, jos mä ryssin tän, niin mä vien sut Myr Yorkiin, eli Vantaan Myyrmäkeen. Okei, asia kunnossa. Kuten ehkä aikaisemmat jaksot katsoneet muistavat, tässä on semmoinen pieni erikoissääntö. Oliver Lindell, koska hän on ammattilaispelaaja DP World Tourilla. Hän lyö avauksensa täältä Championship-tiiltä, muut pelaavat tuolta valkoiselta tiiltä, joka käytännössä tarvitsee 1 tiin edempää. Tässä vaiheessa esimerkiksi tällä ensimmäisellä reillä Oliver antaa noin 50 metriä tasoituksia. Se ei ole mitään. Avauksessa. Se ei ole yhtään mitään. Pieni hihuri sinne vasemmalle. Aukesko vähän vasemmalle tonne, kato tuolta. Mutta se on siinä kevyessä raffissa. Kiva. Se on ihan Toi on hyvä Jonelle mesta. semmonen paikka, että se tulee tuolta greenille. Siis mä elän noista paikoista. Selkä tuulee vähän jännittää. Tää on käytännössä metäs toi pallo. Se on metäs. Ossi, aloita sä tää eka. Mä aloitan driverilla. Aloita vaan. Niin, joo. Jone, meinaat sä puhua vielä pitkään vai saas mun rauhassa lyödä? Sorry Ossi. Ai Ossi otti iso ajuri käteen. Joo, Ei oo hypikkä väylä. ei jännitä yhtään. Se on vähän korkealla toi sun tii. Mä dikkaan korkeasti. korkealla tiillä. Tulee mittaa hyvin. Tulee mittaa hyviä, vaikka tää sataa, niin saattaa mä vaan pikka yläkierteeseen siitä rullien Ossi ohi. rutiini kuuluu tää jutteleminen. Mitä? Noniin. Kiva. Tosta. Hyi Sanotaan, että siinä ei ainakaan ollut liikaa spinniä siinä pallossa. Niin Vähän syläkierre, eikö siitä puhunut? tommonen, jos se olisi tennissyöttö ollut, niin se olisi hyvin siihen syöttöruutuun vielä osunut, kun se olisi verkon yli mennyt. Aina kun pelataan, niin aina joku Mä kantaa. mindaan niistä. En mä mindaa. Äijät tarkoittaa hyvää. Toi oli hyvä kuitti, se meni perille. Niin meni. Hirveä koukku lähti. Sä rupesit selittämään, sä et pysty olemaan hiljaa tossa tiivoksissa. Onko sille niinku merkitys? On. Onko se näin? On. Okei. Koko porukka katsoo, että Noni Lahtinen kun selittää. Tän tietää, mitä tästä tulee. Mun mielestä se jäi ihan fine. Jäi. Tossa se on. Yes. On siinä jotain puuta vähän edessä, mutta... Ethän se nyt tästä tohon puuhun voi osua. No, en osuis, vaikka yrittäisin 100 palloa, mutta... Se on tossa. Hyvin Se on ihan hyvä. Eikä tuolla kato, siellä on vähän bunkkeria ja muuta, 189. Tää on just... Eli se pelaa 200 ainakin. Oltais oltu lähempänä hybridille. Mut me tehtiin päätös driveriin. Ei siinä mitään. Just tollanen. Let's go. Näin. Ali laittaa hienon lyönnin. Vaikea sanoa. Kumurana pyörähti Ei sinne se alle. varmaan riittänyt. Ali on pelimies. Se on golf-jumala. Paljon tästä oli greenille matkaa? Parisataa. Pari sata, Parisataa, eli ihan hyvä chipi päähän. Ja muistatteko sen Ossin chipi siitä eka semifinaalin vikalta reijältä? Kyllä muistetaan. Ekassa jaksossa. Niin yllättävän hyvinkin. Tässä oli merkki! se oli semmonen, että tavallaan sitähän me odotetaan myös koko finaalin ajan, joten hyvä jättö Ali. See you later. Se jumala greenin kantissa se lyönti tosta. Ollaan me greenin Eikö se ollut kantissa? ihan hyvä paikka vai mitä? Oli mieletön. Niin jos Oli halus mieletön. välilyön, niin eikö se olisi kannattanut tuonne lipulla asti Ei kun mä oon lyödä? P-llä, kato. Mä oon P-llä pelottava. Mä en osaa niin hyvin lyödä.
Millä Jone lähtee? No niin. Tuohon lepää ihan Rautakutonen. kivasti. Saanko mä... Että sitä se on hyvä maku, se on oikein, ei sitä saa siirtää, kun me ollaan raffissa. niin joo. No niin. Niin joo. Onko teillä nyt taktiikkana siis tähdätä tuohon puuhun? Joo, ja toivoa, että se ei koska osu? silloin mä ainakaan Se on osu aika siihen. legendaarinen golf-taktiikka klubipelaajien keskuudessa. Otetaan se yksi puu ja yritetään siihen Mulla on osua. tämmönen, Niin. tiiätsä, kiva pikkurilli Pesiskrippi, juttu. joo. Joo. Se on viimeinen lukko. Matkaa 130, 140, maila rauta 6. Rauta 4 kädessä. vähän ylämäki kuolee, mä ajattelin. No niin. Muistatko mitä me sovittiin? Joo. Lyödään kunnolla. Niin. Jeesaat sä täällä? Niin. No mä opetin häntä rangeilla ihan vähän ennen rundia. Se veti pari tosi hyvää siinä. Joo. Että tää on mulle vähän sydämen asia, miten Joo, Joone joo. menestyy tässä. Mä oon vähän niinku sellainen Mä tykkään oppipoika. teistäkin. Kiva. Et mulle tää on tosi vaikea, kun mä oon koe tuomari, kaniini. niin mulla ei ole mitään puolia tässä. Joo. Nyt varmaan vähän rupeaa hikikarpaloa tulee. No hyvä on. Se on erittäin hyvä jättö. Aivan hyvässä paikassa. Sä sanoit tykkäävän vielä bunkkeri. Se meni bunkkeriin, mutta Jone, tiedätkö, mun täytyy sanoa, että nyt sä löit sitä kuin äijä. Niin löit, kyllä. Siis se oli niinku, ethän se siihen täydellisesti osunut, mutta tiedätkö, tosi hyvä suoritus. Kiitos. Osu huonosti. Mä niinku... Vähän duffasi, Joo. mutta ei siinä mitään, se oli niinku... Se oli Niin brändin jäikö se mukainen. tohon? Daffy Daddy. Vai onks mä sillä P-llä? Vai 5-6? No. Kyllä mä vaan sillä P-llä. Se on ollut nyt teema. Ei me mietitä. Oliko se P-llä, millä sä chippasit Joo. silloin se edellisenkin hyvin? Nyt odotus, tuut sä Ali näyttää taas mihin sä haluat se pallo. Eli tällä Tähän. joukkueella on tosiaan taktiikka, Siihen. Tähän pysäytät. Okei. eli metri lyhyeksi Joo. ja linjassa. Joo. Se on niinku aika lailla hyvä jättö. No, Ui ja- vittu. Ei! Se Nyt oli se melkein kirposi siihen, sit. mutta... Mitä siinä Oli kävi? vielä sähkäri jopa vähän. Miten se tolleen? Oli kyllä vähän hätän. Oliko se Jossi niinku adrenaliinia vai... Otit sä harjoituslyöntiä? Voi paska. Oliver on näissä ihan kohtalaisen hyvä. Korkea ja tavoite tällaisessa on aina tuoda se tuohon greenin etureunaan alas 4-5 metriä ennen reikää ja sitten pikku stopit siihen. Tässä lyönnissä nyt tää vastatuuli vielä, niin se vähän auttaa jopa tässä, tai auttaa tosi paljonkin. Noin Ihanaa! 3 metriä ennen reikää alas ja tämän takia se Vau. menee pari metriä pitkäksi. 3 metriä. Meillä ei ole mitään hätää. Ei oo, pitäis saada vaan lähemmäs, niin saadaan pari. Mullahan on ollut puttaaminen tänään aika hyvää. Se oli aika ilkeä vastakarva, mistä Se siitä oli lyötiin. vähän väärään suuntaan kasvo nurmi. Kyllä jos tästä itse olisin niin lyönyt tällaisesta paikasta, ja varsinkin jos en olisi mikään ammattipelaaja, niin siis tämähän olisi ollut ihan selkeä putti joka ikinen kerta. Siis heikommalle pelaajalle, koska nurtsi kasvaa tänne suuntaan ja tohon lyöt, niin se saman tien tarraa kiinni ja siinä jää kaikkea roinaa väliin, lopputulos on tossa. Mutta koska ei mitään valmentajia olla, Ei niin tässä sitten ole viitte kertoakaan. Ja nyt tässä Oho. alkaa vähän näyttää siitä, että ensimmäinen reikä alkaa Oho. olla, Hyvä oli, jos hyvä ei oli. täysin taputeltu, niin aika lailla taputeltu. Onko tästä irlantilaiset nurtsia, mikä ei niin paljon vastusta? Tää Se on voi vähän olla, tämmöistä se on- raimpaa. Se on vähän tuollaista, ei ole hirveän tiivistä tavaraa. Ei. Te olette nyt lyönyt tässä ekareille aika monta kertaa. Ollaan. Te olette viiellä siellä ja nyt te annatte yhden eteen. Mm. Te olette vanhempia Eikä kuin tää näin. nyt on, ei tämähän ei ole menossa vielä. Ei tää sisään mene välttämättä. Mutta ei sen pidäkään mennä. Ei. Voittaa silti. Niin, kunhan se ei nyt ihan mitään Niin. liian kovaa siihen puttaa. Kyllä tää aika hyvin se on. Laitat vaan luukulle siihen. Niin, siihen Kun viereen. mä niin laittaisin me ei kovan keskelle, niin siinä on mahdollisuus mennä sisään. Ja jos taas rupeaa himmaan, niin se saattaa vielä jäädä jalkoihin. Ja hanska pois niinku Mä oon nähnyt TV:ssä, että ne nähnyt tekee näin. TV:ssä voittoa. Onko joskus ollut sellainen sääntö, että hanskan saa laittaa tänne back Se pitää pockettiin? laittaa sinne joo. Ei, mutta vaan proot saa tehdä niin. Onko joskus ollut tällainen sääntö? Laita Ei nyt tän kai kerran. semmoista. Kiitos. 2 puttia ensimmäisen reijän voittoa. Tuossa on joku heinä. Onko noin Ei golfkengät vaikuta vai mitenkään. maratonikengät? Saaks tollasilla tossuilla pelaa? Kyllä se lähtee yrittämään sitä ihan kunnolla. hieno. No jättää Oliver tuohon ilkeen 42 senttisen
Antaako herrat? Eikö se ole valmis jo? Lentää tuplapoki. Niin, meinatteko, että mä laitan tästä ohi vai? No ei. Mikä sulla on statistiikka tossa? Tästä, no Niin. kyllä. Mä lyön tästä tän sisään, niin se on tuplapoki. Ja aika- 999/1000. Niin. Näin se menee. Kato, Toppinen laittaa. Toppinen laittoi ohi, voimme siirtyä seuraavalle. Lindell NHL-mies, 1 up. 1 up, kyllä. Noin. Toppinen. Me ollaan paineen alla parhaita. Niin Me ollaan. tarvitaan pieni peräasema. Frank Hei. Sinatran New York soi jo tuolla jossain. Nyt siellä aukesi takki ja päässä. toi on se viimeinen juttu. Toi kun tapahtuu, niin Vai hyvä. Ihan Okei. mitä haluat. On se nyt 350 metriä. Tää on kyllä niin kaponen. Niin, tää on kapea. Siis 100 metriä riittää siihen, että me päästään tokaan greeniin. Okei. No pitäisikö nyt vaan vielä kerran kaivaa se rautakutonen, koska No tää laita on niin vähän korkeampi kaponen. tii, laita vähän Joo, korkeampi tii joo. ja vedä se. Kato, kyllä me sit päästään. meinaatteko No, te ei kai pitkäänkin toi vielä tarinalla laskea tätä lämmintä tarinaa siellä vai? Meinaatteko te toi auttaa jotain toi jorina? Let's go. Aha, Jaha, okei, no joo. niin, come Onks on. P? Hei nyt oikeesti. Tämähän varmaan tulee olemaan Suomen katsotoin tämmönen jakso, tää finaali. Niin ei muuta kuin rauta käteen ja Ei. Haluatko antaa tollasen kuvan itsestäsi Älä katsojille? kuuntele. Mä veikkaan, että puhelinnumerot kysellään tän jälkeen. postari saattaa räjähtää Mulla on uuteen tässä. vuoteen. Ei ole lainaa tiitikkuja. Kiitos. Mikä Onko sulla on? NHL-mies vai hiiri? Kutonen. Joo, ei mitään. Kiva, että sulla on Nyt noin lähdetään 800 rautamailalla steltit tuolla. rakentamaan. Teillä on aika tiukka taktiikka. Vähän korkeat siitä, joo. Johtoasemaa lähdetään puolustamaan selkeästi. Niin, mä tiedän, paari näyttää, mä oon toi ekan väylän jälkeen näyttää, että paari riittää aika hyvin, aika pitkälle näissä peleissä. Okay. No niin, antaa soittaa. Nyt nähdään, miten Anna mennä vaan. NHL-mies selviää. Tässä molemmin puoli jos kutsii, että paineet on varmasti kovat. On, mut kyllä kutonen on suoramailla. Se pysyy, Se pysyy kyllä. pysyy lyhyellä nurmikolla. On pysyy hyvä, on metsän hyvä, ihan vasemmalla virheettä. puolella niukasti. Aivan hyvä. Ihan virheet. Hieno lyönti. Ei hätää. Me ollaan... Vaikka onkin nössö. No joo, mut siitä... Ei, mut se Olihan on se vähän eläkäinen. pusiratkaisu. oli. Ei Ja säkin vedät noin Siis korkealta todella. kiiltä. Joo, mä lyön aina Mä korkeasti. haluun sinne nykiin. Mikä toi kiekossa niin olisi tavallaan, jos sun pitäisi toi sun taktiikka niin kuin, siihen niin kuin monista, mitä se käytännössä tarkoittaa? Jonkinlainen kilpikonnan puolustus. Näin. Ja Pysyttävä. sieltä On hieno lähtee kyllä. Toppiselta Ex kyllä fucking use me. täysin täydellinen avaus. Noin. Virheetön. Sedät ei selkeästi ole luovuttanut Sedät vielä. ei luovuttu. Mut siis tässä on semmonen hauska juttu, että mä oon jääkiekon kanssa vahvasti tekemisissä, mutta mä en osaa pelaa sitäkään lajia. Siis sä et ole Ja niinku, sit mulla on myös uusi golf-kanava, mutta mä en osaa sitäkään. onko sun golf-kanava? Niin ehkä mä teen kokkihomman seuraavaksi, kun mä en osaa kokata. Okei. Only fans. Nyt me lyödään greenille tähän virtaan. Lyödään. Ihan rauhallinen lyönti. Eikä mitään manyyvereitä. No turvani kiinni. Katsotaan. Ei duffat. Joo. Vaikuttaa. Älä kerro kellekään mitä teet. Kasilla keskelle. Pikku backspin jaksit. Siis niin nössöä touhuu kuin voi olla, mutta Mä lyön greenille tähän paariin ja vähintään tasataan. mä haluun sinne nykiin. Oikeesti. Sehän jäi hyvin. Tässä on pari puuta eessä. No mut ei se. Toihan pelaa Oliver tourin. Lindell ei osu niihin vaikka haluaisi. Lindelillä on nyt tää näyttää vähän pahalta tää paikka. Lähdet sä vasemman kautta vai Joo. Slaikkanderosta? Joo. Eli nyt nähdään sitten miten lyödään iso slice. Jokaiselle klubipelaajalle helppo lyönti. Tuulikin jeesii vähän vasemmalta. Vähän lisää slaikkaa tarvis. Se on ihan hyvä. Pienellä feidillä ja napis. Naps. Ei oo. Ei mennyt Ei se greenille. hirveän hyvä. 10-15 metrin reiästä vasemmalla, mutta Jos se on läskimpi greenillä, niin se on puoli oikein niin hyvä. sanotusti. Kyllä sä hyvin osaat golfia pelata, en Se on mä mun sitä sano. my team guy. Mun joukkuekaveri. Mitä sanoit, jos haluaa vetää tommosia välilyöntejä, niin lyö vaan. Ei mennyt greenille. Niin lähellä. Tästä mennään. Vitsi se oikein kaars kivasti sinne. Mä yritin pitää huolen vaan, että se jää tonne vasemmalle, ettei se mene kato bunkkeria aina, Aivan, kato mahdollisimman aivan. helppo jatkaa. Joo.
Siitä on kiva. Siitä on kyllä kiva jatkaa. Hei. Ei se munkki lennä mihinkään tässä keisissä. No niin, hieno raivin jälkeen. Siellä on ilmeisesti poikien pallo jossain greenin lähellä. Ja mut greenillähän ei ihan jätket päässyt. Ei päässyt. Ei päässyt ihan Ne greenin. löi siis par nelosella semmosen leijapi. Niin, nyt se on. Välilyönti. Tää on tosi märkä tää nurtsi, mut se ei haittaa. Ei. Jollain. Vähän jää sitä maata väliin siihenkin. Jaksa mitenkään, ei mihinkään. Me Se ollaan on siinä lähempää. meidän viereen. Siihen noiden viereen. On paljon lähempää. Hyvä on! Greeni eteen, parikymmentä metriä lyhyt. Joo. Suunta oli ainakin hyvä. Oli. Tiedätkö minkä aikaan taas? Mummo chipi. Onko? Vai haluatko jopa puttaa? Ihan miten vaan. Putilla on tietysti pieni riski. Kyllä mä ehkä puttaan, koska Niin, mä saan mä sen saan sulle kuitenkin siihen. greenin. Joo, mä saan sen sulle siihen pelipaikoille. Koska noi ei voi putata. Kun tää on siitä tää golfi on, että it's not how but how many. Niinpä. Ei tuloskortissa näy miten se No paali sieltä. sano se. Alas perkele. Come on. Alas perkele. Menikö se bunu? Ei, lähipeliin tää nyt kaatuu meille. Jäikö se ai meni bunu? En mä tiedä mihin se meni. Vähän sakkaa siellä nyt lähipeli. Mutta lähipeli on aika vaikeaa tällaiselta alustalta. Ja nyt nähdään tässä, mä luulen, että suuri vaikutus tässä on myös tavallaan se, että kun Oliverilla on sitä näkemystä, niin heidän joukkue ei lähde chippaamaan tällaista ihan perusteella, vaan lähdetään putterilla. Onko se siis putteri kädessä siellä? Avaa kutoselle. Hey, it's not how but how many. Ja yksinkertaisesti jos katsoo tätä maastoa, kun tää on vielä tähän suomalainen kevätmaasto, nurtsi kasvaa aika vähän, se ei ole hirveän tuuheeta, niin tonne hiekkaiselle alustalle mailan saaminen optimaalisesti, niin se on aika vaikeeta. Varsinkin jos on ihan tommonen golf-harrastaja, niin kuin tässäkin 3-4 on. Nyt Jonne päätyy tässä putteriin, niin katsotaan miten tää ratkaisu toimii. Ja niin kuin tässä nähdään, niin tää on aivan loistava suoritus. Ja tää toimii oppimateriaali kaikille sinne klubipelaajille. Ottakaa se helpoin ratkaisu. Älä yritä tosta lähteä chippaamaan. Ja eräs viisas mies sanoi mulle kerran, että sun huonoin putti on aina parempi kuin sun huonoin chippi. Se on just näin. Ja nyt oli aika hyvä chippi. Kiitos. Jätkät on bunkkerissa 3, te ootte melkein 4 reijässä. En tiedä paljon siihen jäi metrin verran ehkä Oliverille putattavaa, mutta sanotaan, että aika vahvalta näyttää, että 2 reikää pelattu, 2 reijän johtoasema. Alkaako siellä Times Squarein kirkkaat valot jo näkyä NHL-miehen aivoissa? Joo, semmonen tarina, nolotarina. Mä oon siis paskunut housua Times Squareen viimeksi, kun mä oon ollut Nykissä. Okei, Niin nyt mä menen ottaa revanssia, siis ihan kirjaimellisesti. Kerro ihmeessä. No ei mennä sen niin detaileihin, mutta oli rankka reissu. Okei. Olkaa hereillä jätket, tulee. No asiat tulee vielä. Mut nyt mä menen hakemaan revanssia sieltä. Ei se noussut. Ei se noussut. Otetaan ylös. Kiitos. 2-0. 2-0. Upeat. 2 apijätkät. 2. Oliver, Jone. 4 reikää tätä turnausta ja kappia jäljellä. Nyt vaan sit oma pääty puhtaanaksi silleen, että tätä voisi, jos lähdettäisiin niinku jääkiekkotermeen miettimään, niin tässä olisi niinku 3-0 tilanne ja Eikö se ole 15 pahin niin saa jäljellä. Eikö se ole pahin johto se 3-0? Se on aika nolo menettää. Sitäpä. Olipa hieno putti, hei. Kiitos. Ihan helvetti hyvä. NR oli hieno putti. Oli. Niin nyt tää pitää repiä niinku maali kerrallaan. 2 perässä, niin seuraava 2 reijän aikana on pakko voittaa 1 reikä. Sitten on 2 reikää jäljellä ja sitten voidaan tuoda se tasoihin. Mennään uusina kautta ohi. Ossi. Nyt loppu tuo lähipelisählämä. Tuo on ihan hirveän näköistä. Niinku, te yritätte lyöntejä, mitä tiedätkö, niinku Euroopan ammattilainenkaan härituskin osaisi. Niin just. Teillä on vähän liian korkea se itseluottamus. On. Yksinkertaista ratkaisua. Näette sitten mitä toi Pusi teki äsken. Se puttasi 30 siihen viekkuun. Te yritätte jotain saatanan lobia. Jep. No Mikä niin, on nyt lobi? loppu tommonen. Mikä on lobi?
Miksi toi käärii noin hihat toi pro? Hys. Mun joukkuekaveri. Joo, lyö. hän ei pysty lyömään ollenkaan, kun hän on ammattilainen. Jos joku puhuu, niin hän keskeyttää lyönnin. Joo, näin se näyttää. Kato, ei tästä tullut yhtään mitään. Nyt lähti Oliverin sieltä tuo on- matala sieltä on kääkkä. Ai. Kyllä mä oon yleensä hiljaa, kun joku muu lyö. Just niin. Mut mehän ei puhuttu Eikö toi mitään. oteta uusiksi? Ei me puhuttu mitään. Selostaja alkoi. Selostaja oli äänessä koko ajan. Oli kyllä sairaat olosuhteet lyödä. Siis tuuli ja vettä ja saadaan vähän tähän peliin jännitystä. Tai tylsää nyt, jos tää loppuisi tähän. Olberi! Yes, Driveri käteen, pitkä par 4. Onks näin? Otamme raiveri. Totta kai saa. Setämiehet kaivaa täältä pistooli esiin. No niin. Iso moukku. Ammutaan semmonen rennohko. Menikö se sanonut siinä? mitään. Mä otan uudestaan. Mä tuun Ota. täällä. Mä en sano mitään. No niin, avaukseen. Heti parempi. Hyvä Ossi. Tässä on uusi rutiini, että sä et puhunut kesken lyönnin, niin se tuntuu Se tuntuu vähän toimivaa. Joo, Mä oon pitää- yrittänyt sanoa pitää sille kokeilla aamusta toistakin. asti. Joo, Että älä puhu. katot sitä, miten Pete Parkkonen valmistautuu lyöntiin, oot siitä malli. Hän on En varmaan. hiljaa. Menee 6 tuntia kierroa. No joo, menee. Minuutti 30 sekkaa pois siitä Peten Mutta valmistautumista. tavallaan se, että hän on keskittynyt ja hiljaa. Totta. Joo. Eikö toi ollut ihan hieno lyönti? Siinä Oli. meni keskelle väylää, se löi tosta puusta Ai se tuli oikealle. puusta takaisin vai? Joo, oikealle. Meillä on hyökkäyspaikka. Niin on. Mut noi on, Ei kun ne on no puusikas. on baariputil kuitenkin. Hetken. Noi. Niin se lyö tuonne keskelle sen vai? Niin. Eikä nyt Se voi sellaista lyödä sikaa vaikka- voi pelaa. Eikä ne rupee pelaa sikaa nuo jätket, että ne rupee lyömään välilyöntejä. Jos ne rupee lyömään jotain siihen välilyöntiä, että lyö mulle tuohon väylälle ja siitä, niin mä sanoin, että menee nyrkkeilyksi tää homma. Tuossa on yksi pallo, tuolla on toinen. Hyvillä mestoilla. Ihan hengissä on. Joo. Greenille vaan! Screenille vaan! Mikä maila? Mä mietin, että onko se mummo chipperi. Mummot Sipperi on ihan hyvä varmaan. Joo, Koska ihan en hyvä, mä- kun en sä mä et pysty halua lyömään yhtään kova. ilmaa tähän. Joo. Tonne vaan. Tonne. Joo, Tästä yli. joo. Älä yritä tosta kiven yli. Ai yhtään. se kivi on muuten, jos tulee ohiosuma, niin sitten se... Joo, ei se nyt... Mä vaihan vielä. Tohon approachiin, siinä on kivempi kulma. Tää on ihan tehty. Tää on ihan tehty. Ja arva paljon. Hybridi. 188 keskellä. Se on tää on hero shot. Niin on. Mut me ei oo nyt pakko otettava tää. Noilla on hupulista kädestä. Kato tota. Mitä sä teet? On kyykkypaskalla metsässä. Mallaan vähän sitä, että kato osuuks mailla puuhun ja... Tähtää vähän vasemmalle enemmän, ettei se osu kiveen. Niin se lyö siis välilyönti. Joo. On hieno. Erittäin hyvä lyönti. Aivan täydellinen. Niin huomasin pienellä back- puuosumalla, mutta jätkällä oli skilliä siitä huolimatta saada hyvä pallo-osuma Mä siihen. vähän säikähin. Pallo takas pelissä. Tohon jäi vielä jälki siitä puusta. Mitä hittoa? Lähteekö Ali tavoittelemaan viheriötä? Eiks me lähde? Kyllä me lähetetään niin paljon sinne. Kun eihän siinä on, Ei siinä Onko mitään puusitainen hävittävää. kädessä? Hyvä. se on 190 niinku Niin on. toi. Tästä Tuulihan kun osut ottaa viheriöön, naksun, niin mutta oikealla on siellä on syvää. En mä sinne mene. Ei mitään, mä pelastan tuolta. Pelasta. Mä pelastan tuolta. Tuolta olisi paitsi ihan hyvä tulla. Mä en oo lyönyt koko päivän näin huonoja lyöntejä kuin tässä. No, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Mut me ei välilyöntejä ruveta lyömään. Ei. Tollasia. Missään nimessä. Oi vai. Pitäisikö laittaa laksatiiveen noita juomia? 135 metriä ilmeisesti vai? 142 näytti mun kiikan, mä en... Rauta 8. 9 on kädessä, Rauta mun mielestä 9. pitäisi auttaa vähän. No, nyt oli aika seksikäs golf-suoritus. Ja se on erittäin hieno pari-kolme Melkein metriä sisään. heijasta. Sitten on 2 metriä. Come on. Kivat mokkapalat vielä.
Ok. Meillä on hyvä joukkue. New York, New York. Tässä käy vielä huonosti. Ossi! Sit vaan niinku vähän lähemmäs. Siis ihana lyönti. Tosta ei auta kun taas asetella se sinne kuppiin. Ei sulla ole mitään tuossa edessä. Ei olekaan. Tää on ihan tehtävistä tää lyönti. Käänny. Tuuli alas. Menikö se Se yli? meni pitkäksi. Se on vähän Miten se flyerina. pitkäksi meni? Otti spinnit pois. Ja Oot tytär. yli kriini, hyvä yritys. Missä se on? Eikä tää bunukin yli voinut mennä. Voi. Voi peijoona. Rinne vei nyt vähän pitkäksi tuon Ossin lähestymisen ja Alilla lähtee tästä nyt sitten 4 lyönti. Jonella se lähtee tosta 5 metrin päästä. Ja linja oli varmaan ihan hyvä, mutta greenille vähän pitkäksi. Ja se greenillä on. Ei Hyvä mitään oli. hätää. Ei mitään. Tästä on näyttänyt vähän pahemman luokan sweepiltä nyt tää homma. Niin näyttää. Laita Ossi sisään. Ei sitä tiedä, että täällä on joku käänne vielä odottamassa. 5. lyönti. Eli bogi putti. Ja ei mene ja menee aika pitkäksi vielä. 2 puttia olisi taas reijän voittoa ja 3 up tilanteeseen Jonella ja Oliverilla. Olisi ehkä pitänyt lukea yhdessä. Green. Joo, ei, kyllä mä yritin vasemmalla. Jonella on ollut putteri aika lämpimänä On tänään. ollut Ei kyllä ole tullut vauhti sellaisia, ollut. ei ollut minkään näköisiä niinku suonareita. Ja putteri lapa rupeaa olemaan aika suoras nyt tossa. Joo, nyt se istuu vähän paremmin kuin harjoituskriinillä. No, nyt oli vähän semmonen, nyt tuli eka semmonen vähän heikko, mutta oli se vähän hidas. Joku on laittanut tämmösiä reikiä tän koko greenin täyteen. Tosi golfari löytää Siirretäänkö? aina olosuhteesta sen. Otamme lippu pois. Kiitos joo. No niin, Toppinen. Toppinen, kun täällä laittaa sisään, niin saa vielä vähän painetta tähän reikään. Shop! Shop! Oi. Ei se mene. Eli 2 puttia riittää vieläkin tästä maaliin. Mut kaikkihan on mahdollista. Kaikki on mahdollista. On se tarkka. On se On tarkka. se. On se tarkka. 3 up, 3 reikää pelaamatta, dormitilanne. Nyt pitäisi Ossi rupea Eihän sedät pelaamaan. luovuta. Ei Sedät, todellakaan. nyt sedät alkaa pelaa. No niin, nyt olette antamassa se illuusio pojille, että Niin. tässä olisi jotenkin niinku jotain saavutettu. Mutta Kyllä. ei ole saavutettu vielä yhtään mitään. 3 reikää, johtoasema teoriassa 3 reikää jäljellä, mutta se voi olla, että tämä ottelu se loppuu seuraavaan tasaukseen tai Oliverin ja Jonen reikävoittoon. Seuraavaksi par 3, siinä avausvuorossa sitten Jone ja Ali, joten siinä ehkä tää on yksi semmoinen reikä, missä pojilla on lähtökohtaisesti paremmat mahdollisuudet menestyä. Niin Jone aloitusvuoro. Joo. Noniin. Näytäs Jone yksi saa kunnon hybridilyönti. Palaa Toppinen selkä seinään vasta. No nyt osuu vähän kärkeä ilmeisesti. Se on Jäi siihen Veska ehkä nurmikon, nurmikon. jos sieltä pystyy pelaamaan, niin eikö Kyllä se sieltä saa näytti pelata? siltä, että se jäi siihen ennen sitä syvintä metsää kuitenkin. Tällä kertaa vähän Antaa vasemmalle. pientä toivoa jätkille tähän. Mutta siellä oli hyvä asenne siinä lyönnissä. Kiitti. Se Siihen on se jäi. tärkeää. Sä yritit. Do your thing, man. I do my thing. Noin. Hyvä oli. Ali laittoi hyvän. Älä mene pitkäksi. Meneehän se. Voi perkele. Onks siellä voa? Siellä on punaisia paaluja ehkä, mutta eiköhän se sieltä Ja löydy. siellä on tuota puskaa. Vähän yli vasemmalta tuosta greenistä. Joo. Se ei ole mikään optimaalisin missi. Joo. Oliver, sä sanoit, että uhkakuvat vasemmalla on metsää. Ja sinne ne No sinnehän se meni. No se jäi siihen, ei se mettää ihan mennyt se. Pystyt sä lyömään tosta? Pysty. No mistä sä et pystyisi? Tiedätkö, kun on kierroksia, kun mikä ei onnistu. Tää olisi semmonen kierros. Tää varmaan makaa täällä oikein täydellisesti. No totta kai. Niin näin on aina. Tuo. On vähän paha. On tuolla mun pallon näkyy. Niin, mutta tossa näkyy noin. Ei oo ihan hyvässä paikassa.
Puu on vaan vähän tiellä ehkä. Tässä on täydellinen linja. Mulle tää olisi ihan Sulle tää olisi täysin tekemätön, mutta kun Oliver ei pysty missaamaan sitä linjaa niin paljon, että se osuisi tuohon puuhun, vaan se lähettää sen 2 metriä reiästä vasemmalle. Ja siis tää pallo on alle 10 metrissä joka ikinen kerta. 4 huonompaa tulosta ette pystyttäisi tekemään. 48 metriä suunnilleen reikään matkaa. Näin. Huikee. Sieltä täräytettiin ja Menee. noin. Siihen täräytettiin metrin päähän ja sä vaikutat yllättyneeltä. Ei kun tää on siis riemua, niinku, mä oon vaan hämmästynyt miten Oliver voi olla noin hemmetin hyvä. Niin. Vitsi. Se vähän näytti, että se oli ehkä turnauksen voittolyönti. Sehän oli aika kiva. No nyt alkaa New York, niin nyt päästiin Nyt se Frank Sinatra alkoi soimaan mun päässä. Mä vaan nojailen tästä. Tähän ei kielletty. Varokaa jätkät, Latikainen laittaa säkkiin. Kato. Aika hyvä! Onks sisällä? Onks sisällä? Kukaan ei tehnyt elettäkään. Meneekö mä vähän niinku tääks lippupojaksi? Joo. Haluatko pois? Ei ihan sama. Nyt pitäisi Ali ylisuorittaa ja laittaa tää pallo reikään. Ajatus oli hyvä ja putti oli ihan hyvä. Se on saatu. aika Mutta voittoputti putataan aina. Oliver antaa ton, se bogi on nyt saatu. 2 puttia New Yorkin matkaa. Mutta meillä on kuitenkin lajiharrastaja kyseessä tässä, että mitä siellä Jonen pääsisällä tällä hetkellä pyörii, niin Times Square. Kirkkaat valot, kirkkaat valot. Hanska. Tästä on tullut jotenkin tämän koko videosarjan yksi niinku hienoimmista. Saaks tästä jonkun semmosen recapin, missä on vaan näitä Niin, hanskahommia. Hans- Jone ja hanskahommat. Siinä lähettiin Mut aika hyvällä forsella kovalla lähit suorituksella. Ihan kiva, että se osui tuohon. Jos toi pallo ei olisi osunut reikään, Jone, niin Oliver Se on olisi valmis. jatkanut tuolta takaforelta. Eikö se oo, eikö niin voittoputti putataan aina? Tässä on kaikki pelaajat kerääntynyt tänne viimeisen viheriön taakse odottamaan, että mikä pari kruunataan New Yorkin matkustajaksi. Ja varsinaista jännitysnäytelmää tästä finaalista nyt ei ainakaan vielä ole muodostunut. Ja tuskinpä tässä enää mitään ihmeitä tapahtuu, mutta tähän putti ratkeaa. Näin. Oliver Lindell ja NHL-mies voittavat Onnittelut. Kiitoksia peleistä. kapin. Onnittelut. Oli aika tiukka, mut kyllä tässä. Oli kyllä tiukka finaali. Joo. Oliver, NHL-mies, onnittelut voitosta, mutta Ali ja Ossi, te olitte tämän koko videosarjan piristysruiske. Te olitte ne vanhat setämiehet, jotka painivat nuorempia vastaan siellä. Mutta mihin finaali ratkaisi? Mihin se kaatui? Kyllä se ratkesi meidän huonoita ja kaveri niin kuin varmaan pelaa. Voittava joukkue, NHL-mies, Oliver Lindell. Millainen tunnelma nyt? Mikä nosti teidät sitten muiden yläpuolelle? Niin. Mikäs se oli? Sanotaan semmonen... Kyllä se oli Linta huikee ensinnäkin tsemppi meikäläistä kohtaa ja se tekeminen oli aivan niin kuin etuoikeutettua seurata miehen toimintaa läheltä viimeisen päälle settiin. Joo, ei siis pelitaktiikka, sä suoriudut siitä niinku ihan virheettömästi ennen kuin yhtään palloa oli lyöty kentällä ulos, niin minimitavoite oli, että ei tarvi yhtään droppia ottaa. Ja sillä selvittiin ja tulos on tässä. Hei, onnittelut voittajille. Wheeler Cupin voittajat 2025. NHL-mies Oliver Lindell. Se oli siinä. Wheeler Cup 2025 on nyt pelattu. Voittaja pariksi finaalissa ylivoimaisen esityksen jälkeen Oliver Lindell ja NHL-mies. Se oli semmoinen konsepti tällä kertaa. Me toivotamme erittäin hyvää kesänjatkoa kaikille. Kiitos, jos jaksoit katsoa alusta loppuun.